Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Keittiössä poppaa ja korvapuustipäivän kunniaksi tehdään nyt viinernukaa korvapuustia täällä Marjan kanssa. Viinernukaa korvapuustia, kuulostaa hyvältä. Kyllä vaan. Ja sitten, jotta päästään aika helpolla, niin me käytetään pakastepullataikinaa. Otin tuosta levyt juuri pakastimesta. Ja tää on jäinen pullataikinalevy. Ootko käyttänyt tällaista? No en ole käyttänyt tämmöistä. Se pullataikinan tekeminen on aina ollut semmoinen työläs ajatus. No sepä se on. Niin sen takia juuri nämä levyt tästä laitetaan tänne näin sulamaan. Elikkä eli levitellään on leivin paperin joo, päälle. Ja tehdään tästä niinku semmoinen, että ihan ikään kuin tässä niin tekisi pellillisen tämmöisen, mistä sitten tehdään se kääretorttorulla, kun korvapuustirulla. Joo. Niin laitetaan näin. Ja nämä saa nyt ensin tässä sulaa, ja kun nämä on sulanne, niin sen jälkeen, ja hetken kohotakki, niin sitten sen jälkeen nipistellään ja tehdään siitä yksi levy. Mutta jotta nämä nyt aika hyvin sulaisi, niin tarvii olla aika lämmin paikka. Hyvä on esimerkiksi 50-asteinen uuni, eli ihan leivin liina päälle ja nämä uuniin, niin toi hiiva lähtee toimimaan, koska tuossa kylmässä jäisessä taikinassa hiiva ei toimi mihinkään, eikä onnistu puolet. Eli siis nämä jäiset taikinalevyt voi laittaa uuniin? Joo, mutta 50 asteeseen kyllä. Ja sitten siinä se lähtee kohomaan, jolloin se hiiva lähtee toimimaan. Ja se, muuten se kestää aika kauan, jos huoneen lämmössä lähtee tekemään tätä alkua. No niin, sehän oli hyvä vinkki. Noin, laitetaan sinne uuniin. No niin, nyt ne on kohonnut siellä uunissa. Kyllä vaan, pullataikinalevyt on täällä kohonneet, eli siitä tuntee, että kun vähän painaa sormella, niin se vähän kimpoilee takaisin ja on tämmöistä ihanaa pehmeätä tämä pullataikina, eli enää se kova levy, mikä oli äsken, hiiva on toiminut. Ja nyt nämä nipsitään, sä voit vaikka ottaa siltä puolelta, niin laitetaan nämä levyt reunoistaan kiinni, jolloin me saadaan tästä yksi iso pullataikinalevy. Ja sitten voidellaan, tämä nyt voi sulalla kauttaaltaan, siellä on sulatettua voita. Niin ihan siitä vaan reilusti saa laittaa voisulaa, että ajattelit ihan jopa se, tuossa 75 grammaa nyt voisulaa, niin sen kaikenkin saisi laittaa, tai sellaista pehmeää voita, mutta sen verran kun siihen nyt niin kuin hyvin menee, niin voipi laittaa sitä. Oho, minä vähän laitoin tuonne ylikin. Eipä se haittaa, ei, kun se siellä sitten maistuu hyvällä, että tämä pakastepullataikina itsessään ei ole mikään kovin rasvainen, mutta tällähän me saadaan vähän sitä rasvaisuutta siihen lisättyä sitten. Et joo joo, lisätään voita. Nyt me laitetaankin sinne sitten vaniljasokeria ja viinernukaa. Eli ihan pikkusen ripotellaan tänne vaniljasokeria ja sitten tämän ohi sun. Niin. Ihan kaikkea en saa nyt menemään. No, anna olla, se on ihan ok. Näin, niin sä voit sitten vaikka reilusti kaataa. Sä saat reilulla meiningillä nyt liikenteessä. No joo. Reilusti voitte ja reilusti viinernukaa. Niin tämmönen valmis leivontarae löytyy kaupasta ja sitä koko pussillinen nyt sitten tänne joukkoon. Eli siinä on semmoinen 2,5 desiä tuossa pussissa, 150 grammaa. Sitä käytetään tähän. Ja sitten tuommoinen pari teelusikkaa vaniljasokeria. No niin, nyt meni koko pussin viinernukaa rouhetta sinne. Kyllä vaan. Ja sitten tämä tästä, tämän jälkeen tehdään kääritään rullaksi. Ja nyt mä huomaan sen, mitä mä unohdin. Mulla on tuossa pöydällä vehnäjauhopussi. Niin tuossa kun noi taikinalevyt laitetaan tänne kohomaan ja sulamaan, niin auttaisi, kun laittaisi tänne jauhoja ensin väliin. Ja sitten vasta noi pullataikinalevyt, jolloin se ei tartu tähän leivinpaperiin niin paljon tää kohonnut pullataikinahan tuppaa olemaan tämmöstä. Mutta irtoahan se nyt noinkin näköjään. Mutta irtoaa se kyllä niin. Tää leivinpaperi sellaista, että se sinänsä siitä irtoaa. Ja aika tällaiselle tiukalle rullalle koitetaan se tosta saada käännettyä. Nyt tämän paperin avulla se siitä onnistuu kyllä. Mutta jos siinä olisi se jauhoton levyn alla, kun nää otti sulamaan, niin vielä paremmin onnistuisi. Ihan ok näin. Ja toi saumapuoli sitten, kun tehdään korvapuustia, niin jätetään alaspäin. Noin, meillä on aika nätti levy. Ehkä otetaan koko paperi kokonaan pois siitä. Näin, ja sitten aletaan tehdä korvapuusteja tästä. Näistä voi vähän venyttää, jos meillä on tosi kohonnut ja ihana hyvä kuohkea pullataikina. Hyvän pullan oikein tärkeä ominaisuus onkin, että sen kohottaa tosi hyvin, ettei tule kovia pullia. Joo. Se on yksi tärkeimpiä. Sitten korvapuusteja tehdään niin, että laitetaan näitä tälleen kulmittain painellaan. Niin, että tuolta kapeasta kärjestä se ei mene kuitenkaan ihan yhteen. Eli vähän tämmöisiä kolmioita. Päin siksak. Siksakkia, joo. Ja sitten painetaan peukaloilla tästä. Ja tässä voi myös olla apua siitä, että vähän kastaa jauhoon nuo sormet ja sitten sillä painaa.
niin sitten siitä saa niinku korvat esiin tälle. Mä voin antaa sulle tos, niin pääset korvia tekemään, niin mä voin leikkaa tätä siksakkiä, vai pitäisikö tehdä toista? No, katsotaan minkälaisia korveja mä saan aikaiseksi. No ei, että voidaan hyödyntää vielä tätä samaa paperia, jos noin taikinalevyt oli. Eli nostetaanko suoraan sinne nää? Joo, ja sit kun on hiivataikinapullista kyse, eli korvapuusteista, vähän siihen reunoille tilaa sitten vielä. Niin. Mä leikkasin kyllä tosi kapeeksi, ettei se ole haastavaksi tämän homman. No niin, se on ihan hyvä, en pääse ihan helpolla. Näin, eli aika lailla semmoinen kyllä niinku vähän sormea leveämpi pitäisi olla sen kulman täällä, eli se nostetaan tähän ylöspäin ja sitten painellaan. Koitetaan saada korvaa esille sieltä. Vähän näyttää niin kuin lapsen tekemältä. No, mutta... No niin, toisen kerran kohotettu, eli ensin taikinalla kohotettiin toi pullataikina ja se toisen kerran tässä korvapuustina on nämä kohotettu. Ja kohotetut pullat sitten voidellaan kananmunalla. No niin, mä otan tästä tän. Joo, kyllä vaan, eli laitetaan sitä munaa, jolloin siihen tulee pullaan kaunis väri. Eli kannattaa kyllä ehdottomasti nämä voidella. Ja raesokeria pintaan, niin sillähän siitä tulee kaunis. Ja täytteessähän meillä on jo tuota viinernukaa rouhetta. Et tietysti sitäkin, jos sitä jättää vähän, niin voisi käyttää. Niin, voisi vielä koristella sillä. Silläkin niin kuin sitten. Että. Mutta toisaalta meidän korvista pursuaa nuo viinernukaat niin paljon, että ihan on jees kyllä näinkin tämä. Kyllä vaan, hyvältä näyttää. Laitetaan. Ja korvapuustit paistetaan sille ja ylipäätään pullat tuolla uunin keskitasolla ja aika kuumassa uunissa 225 astetta saa olla ainakin, jotta se paistuu. Ja mun mielestä pullaa ei sit missään nimessä pidä paistaa liikaa, jotta niistä ei tule kuivia ja kovia. Elikkä nyt vaan laitetaan uuniin ja semmonen 10-15 minuuttia tarkkana siinä uunin edessä sitten. Nyt tuoksuu viiner korvapuustit, viinernukaa korvapuustit, niin ihanalta. Mä oon monta kertaa haaveillut, että näitä tuoreita pullia kun pakkaisi folioon tai johonkin, että menisi elokuvateatteriin ja avaisi siellä ja saisi kaikki ne popcornit jo jatkotteelliseksi. Nimenomaan, ja näillä kuumilla tuoksuilla olisi aika ihana kyllä kieltämättä, koska pullan tuoksu, tämmöisen pullan tuoksu varsinkin korvapuustin, niin eihän tätä voi vastustaa. Että kyllä nyt onneksi meillä on kahvi keitettynä, niin aletaan nautiskelemaan.